Kuka sieltä tuli? Ei tiedä, Tyranitar. Tyranitar! Toinen Tyranitar leipahdessa. Okei, no niin, nyt kaikki vaan. Elikkäs. Sieltä syöttäkää tämä! No mihin kaikki ajattelee, että ei meitä meidän pasioni, että tuhlaa tehdä kaikkia. Machampi. Jumala. 15 otin please. Oh, 18, no niin. Tämä meni aika passelisti. Vettä. Jos tää hävitään, niin voi niinku... Miten? Miten voi olla näin hidas? Okei. Ilmeisen helposti. Hyvä, kun tää... Tätä pilaajien väärä. Tää tarjoaa mulle chanssiä tätä tänne listalle hyökkäämään. Mulla se tarjos pisseitä niin kuin. Mä haluan siihen mennä vielä, että se pätää vaan. Toko kristi kolmas. Hyvä. Mitä tarjoaa chanssiä? Oot varovainen. Ei, en mä tiedä. Nyt... Toivottavasti se Raipasin teik adonnut. Se on paljon nöytäri se, että... Fight ground. 20 other player, sä et pahuttat edä. Eiks mä halus... Sinne. Se tekee toisen ryhmän sitten. Ikävää, jos sinne jää. Ei, kun kyllä mä oon täällä. Okei, okay, hyvä. No. Okei, okay, no täällä on huono vesi ja kaikki tyyppi no, niin Pokemonikin mun mielestä tekee super... Joo, se on tupla-efektiivinen. Okei, okay, näin en uskalla katsoa näitä pelaa. Mikä sun nimi on? Pnup Pnup. Okei, mä entä, et sit me löydään oikein pinkkiä. Keltainen. Vai keltainen? Mikä on keltainen? Hieno. Mä näen, että täällä on ainoat keltaiset. Vai onks täällä vielä joku? Täällä on vähän... Täällä on, ei, on täällä aika paljon kaikkea. Mutta niin kyllä sinne tulee varmaan se. No, tässä on Golden Raspberry, niin sen pitäis onnistuu. Kato tätä pelaa kyllä. Oikeesti. Ne huomaa, miten tää on hirveen hidas. Tuossa boksujen valinnassa kesti ihan hirveästi. Toivottavasti näin nyt ei mennä ihan päin itteensä. Siellä se näkyy. Ei muuta kuin lämää vaan. Kyllä, turpiin vaan. No, Peri ainoa ja huono pysy tämän ympäröksen, mitä pitäisi olla. 18 on mukana. 19? Nyt oli 19. Ah, niin niin joo. Nyt tuli 20. Oi, joo, tää saa ihan... Oikeesti tää on jo puolessa välissä. Ei lähdetä. Hyvä! Ei. Joo, tää saa ihan turpaansa. Niin minäkin sain. Joo, tää tästä on yksi, ne tekee ihan hullusti vähäksi. Mut okei, tää on jo puolet välissä. Jos kännykä rässää. Tää on niinku tää oikeesti 20 pelaajaa. Sitä. Mä tosin odottaa tätä pyryä tuohon. Ei mun. Tää niinku sä, tää ei se ei mennä puolella. Eli sä saa yli turpaan. Tää on oikeesti vähän rakee, jos mä saa. Sitten kun vielä saas kiinni. Niin, no niin, se oli siinä. No niin, siinä. Se pieni niinku. Se on kai kaikki 2 tonninen. Ei, niitä on 2. Kaksi rarea. 4 revivea. 12 golden rassia. Nyy, ei tullut TM:iä. 1 fast TM ja 3 tuntia. Täällä näkyy olevan keltaista jenkiä vähän edelleen. Tota on hyvä. Nyt pitäisikö tälle antaa... Ei anneta painappia. Mä tarvitsin niitä karkkeja, mulla 100% ne on jemmassa. No jos oot Tyranitari, mä oon kävellä sen... Ah! Kyllä heilu. Ja ykkösellä! Sä oot se ekalla? Joo. No nyy. Mä kyllä heitin Golden Raspberry. Mulla hyökkäs ekaa palloa vastaan. Pokemon, jes. Ei ole uusi, mitä surku, kävelikö turhaalla? Nyt katsopas millainen saatiille, on ihan uusi Pokemoni, tämmönen hirmu hirvi. Kato paremmin. Tohon mua on jäänyt, mun kädettä. Jääs nyt kiinni. No. Katsotaan. Ei katsota niin tavarkaan, koska toi Golden Raptor on niin tehtävä, että kannattaa. Ei ihan 100%. Tää ei se mitään. Täällä oli joo. Joko täällä on meni? Kyllä tässä yhden kerran. Tähän tuli. 20 oli äskessä matsissa mukana. No niin, jäihän se. Numero 3. Kiitos. Bites